Hei, nimeni on Roman Hovorka. Olen MyLife GMAPSFX Hybrid Closed Loop-algoritmin kehittäjä. Tänään puhumme siitä, kuinka järjestelmä oppii. Algoritmi sisältää 3 oppimistapaa, joiden avulla se laskee annosteltavan insuliinin määrän glukoositasojen hallitsemiseksi. Ensimmäinen tapa, jolla MyLife GMAPSFX oppii, on yleinen insuliinin tarve. Tämä oppiminen kertoo, kuinka paljon insuliinia tarvitaan keskimäärin 24 tunnin aikana. Algoritmi päivitetään kerran päivässä puolen yön aikoihin. Tämä oppiminen tapahtuu analysoimalla, kuinka paljon insuliinia tarvittiin edellisenä päivänä ja kuinka ihmisen glukoositasot reagoivat insuliinin annosteluun. Kaikki oppiminen on tärkeää, mutta viime päivät ovat tärkeämpiä kuin kaukaisen menneisyyden päivät. Tätä kutsutaan eksponentiaaliseksi unohtamiseksi. Menneisyyden päivät unohtuvat ja algoritmi oppii edelleen joka päivä. Tämän ansiosta MyLife GMAPSFX mukautuu nopeasti insuliinin kokonaistarpeen muutoksiin. Toinen tapa oppia liittyy siihen, mitä tapahtuu vuorokauden 24 tunnin aikana. Päivä on jaettu tunnin aikajaksoihin ja jokaisen tunnin kuluttua järjestelmä arvioi kyseisen päivän oppimisensa. Jos henkilö on edellisellä jaksolla tarvinnut enemmän tai vähemmän insuliinia kuin tavallisesti, MyLife GMAPSFX säätää oppimistaan ja antaa insuliinia hieman eri tavalla tämän palautteen perusteella. Tämän ansiosta algoritmi pystyy käsittelemään eroja insuliinin tarpeesta päivällä tai yöllä. Kolmas tapa oppia liittyy aterian jälkeisiin glukoositasoihin. Esimerkiksi, kun joku käyttää boluslaskinta syöttääkseen hiilihydraattinsa ja antaakseen ateriaboluksen. MyLife GMAPSFX tarkistaa, oliko insuliinimäärä sopiva seuraamalla, mitä glukoositasoille tapahtuu aterian jälkeen. Tämän jälkeen se säätää glukoositasoarvionsa kyseisen aterian hiilihydraattipitoisuuden perusteella. Tämän analyysin perusteella seuraavina päivinä, jos joku antaa jatkuvasti liian vähän insuliinia aterioiden yhteydessä, esimerkiksi kun insuliini-hiilihydraattisuhde on liian varovainen tai hän aliarvioi hiilihydraattinsa, MyLife GMAPSFX alkaa antaa enemmän insuliinia aterian jälkeen, koska se tietää, että henkilö on aliannostuksella tuohon aikaan vuorokaudesta ja yrittää kompensoida tätä. Sama pätee, jos joku antaa jatkuvasti liikaa insuliinia ennen ateriaa, esimerkiksi, kun hänen insuliini-hiilihydraattisuhteensa on liian aggressiivinen tai hän yliarvioi hiilihydraattinsa. MyLife GMAPSFX oppii, että sen täytyy antaa vähemmän insuliinia tai lopettaa insuliinin annostelu aterioiden jälkeen yrittääkseen estää alhaisen glukoositason. On tärkeää muistaa, että edes insuliinin annostelun lopettaminen aterian jälkeen ei ehkä estä hypoglykemiaa, jos aktiivisen insuliinin määrä on liian korkea. Voit tarkistaa insuliini-hiilihydraattisuhteen ja hiilihydraattien määrän eri vuorokauden aikoina ja eri kokoisille aterioille ja nähdä, antaako MyLife GMAPSFX paljon insuliinia vai pysähtyykö annostelu aterian jälkeen. Kun käynnistät MyLife GMAPSFXin ensimmäisen kerran, kestää noin 1-3 viikkoa ennen kuin algoritmi oppii malleja jonkun päivittäisistä rutiineista. Tämä riippuu yksilön olosuhteista, joillakin ihmisillä on säännöllisempiä rutiineja kuin toisilla. MyLife GMAPSFX:ssä on 2 toimintoa nimeltä Boost ja Eats Off. Boost voidaan käyttää aikoina, jolloin joku saattaa tarvita enemmän insuliinia kuin tavallisesti, esimerkiksi kun olet sairas, kivulias, stressaantunut tai jos sinulla on ongelmia kaniylissa infuusiosettissä. Eats Off-toimintoa voidaan käyttää, kun joku tarvitsee vähemmän insuliinia kuin tavallisesti, esimerkiksi treenatessa tai alkoholin käytön jälkeen. Kun joku käyttää Boost- tai Eats Off-toimintoa, oppiminen muuttuu hieman monimutkaisemmaksi, koska nämä Boost- ja Eats Off-toiminnon tapahtumat eivät kuulu kenenkään jokapäiväiseen elämään. Siksi on tärkeää käyttää näitä toimintoja silloin, kun niitä tarvitaan, mutta ei liikaa. Jos joku käyttää Boost- tai Eats Off-toimintoa säännöllisesti yrittääkseen hallita glukoositasojaan paremmin, hänen tulee tarkistaa asetukset appissa diabeteshoitotiiminsä avulla. Joten yhteenvetona, yleistä, päivällistä ja aterian jälkeistä oppimista tapahtuu koko ajan. Algoritmi ei koskaan lopeta oppimista.
Jokainen päivä edistää ja muokkaa My Life GMAPS-Fexän insuliinin annostelua.